No jotta heps kukkuu. Minä olen Maliskas 2, tämä on Dishonored, ja josko tällä kertaa saataisiin tää peli vaikka purkkiin. Viimeksi tosiaan, Christ, mikä joksäys. Tosiaan viime kertaa tultiin tuolta Viemäristä, sieltä tultiin niinku pikkusen kirjelous, koska rupes kaikki resurssit loppumaan vähän niinku kesken, ja mitä sä puuhaat? Cecilia, moi! No! Oh, it's you, Corvo. Thank the stars. We all thought you'd been killed, except for Samuel. He seemed sure you'd survived. I saw him on the river shortly before the killing began. He was smart enough not to come ashore, but I'll bet he's still out there, looking for you is my guess. Cool. At first, Pendleton said it was time for our bonus. Havelock stood behind them, and at the signal, he shot them each in the back of the head. Just like the target drills he used to. Lydia barely had time to scream. I would be dead too. Except Wallace told me I wouldn't be getting anything. Pendleton kept apologizing, saying that no one could ever know about the things they'd done. Martin was drinking and seemed sad. The Admiral was about to shoot Callista. Then he mumbled something about owing her uncle, Captain Kurnow, a debt. They said it was time for Sokolov and went off to his cage. I don't know what happened after that. Okay. Emily was there when the killing started. Poor child. I hope she hid her eyes. The Admiral said that Martin was right. I guess they talked about it. And they started to worry they'd get executed for all that they'd done, going after the Lord Regent and his allies. I suppose it's why they've poisoned you too. I thought Lydia would squeal on me at the end. Righto, elikkä toisin sanoen sä tiesit. Onko täällä nyt sit jotain huomion arvoista? Avaimia näyttää olevan. Abandon. Hetki, mä olen siellä Hanpubin vieressä olevassa kämpässä. Ihmettä noita... Oliks nää avaimet tossa silloin, kun mä täällä ekaa kertaa kävin? Havelock Emily. What a rational person would do. Not this guy. You have to understand the criminal mind. I hear they had to hide the Caldwin from the whole time they were working with him. I heard they locked him in a cage and only let him out at night. The criminal mind, huh? So what's he doing now? Waiting. He's probably watching us right now. With that crazy mask on. Creeping closer and closer, ever closer, until... Cut it out. What's so impressive about Corvo anyway? Who's he got up against? A couple of Royce. Noblemen. He could never stand up to men with our. Tämähän on jokseenkin miehetyttää paikka, eli nyt tarvii olla jokseenkin näätä. Ja onko näin nyt tuonut tänne näitä riimujakin nyt sitten? No näin mä oon. Fuck! Käännäpä hittoon siitä, niin setä blinkkaa selän taakse ja antaa kyytiä. Oni, ja ihan sumeilematta vaan otin tämän kaverin. Has confessed to heinous crimes against the people. Linjalta. Mikä toi oli tää? Many city watchmen remain standing. No tota, hän otti sen henkilökohtaisesti. Tässä toki semmonen juttu, että... He says the outsider follows Corvo. There's some curse on this city. Että toi kai parannut se ongelmallisen tapauksessa. Toisaalta sillä on kyllä toi härpelisen selässä, minkä voisi ilmeisesti jo ampua paskaksi, mutta sen jälkeen se kyllä tuottaa niin, kuin niin helvetisti meteliä. Mm-hmm.
Pystynkö mä näitä mitenkään? Kyllä vähän kehnolt näyttää. Ehkä tää tilanne pitää lähteä purkamaan jostain toisesta suunnasta. Eikä noista vesseleistä välttämättäkään. Mitenköhän tästä nyt lähtisi sitten suorittamaan tätä hommaa, että... No ei ainakaan näin. Ehkä me sitten vaan höntyilen siis tästä ovesta sitten ehkä sisään. Havlock on siellä. Ja toi kaifari kattoo nyt vähän ikävä kyllä tänne päin. I fervently hope my tenure will be a short one, and that the rightful heir will take her place within a mere decade or so. No niin, siinä on jo yksi vähemmän taas. Huva. Näitä on kyllä kieltämättä melko helkutisen näitä väkeä täällä. I hereby claim the titles of Grand Admiral of the Fleet and Supreme Commander of the Combined Armies of the Empire. Onko täällä mitään prototyyppi blueprinttiä, mikä on ihan mainio. Toi katolla oleva kaveri voisi olla kyllä semmonen, mikä voisi olla semmonen niin kuin easy pickings tässä kohtaa. Lähdetään ehkä purkaa näitä tosiaan tuota ylhäältä päin. Niitä on parikin nyt siellä. Ei hyvä. Täysin hyvä. Men are still trying to penetrate the workshop. Those are tight. You think Piero Joplin's inside? That crackpot natural philosopher. Yeah. There is evidence that Anton Sokolov was held here again. Ehkäpä me tarvitaan mennä sitä toisesta ikkunasta sitten tai ovesta, mikä on tuolla siellä täällä. Elikkä ehkäpä tästä. Turn this building inside out and it goes without saying. This area is sealed. Still walkers at all points and stay vigilant. Corvo's the most dangerous man in the empire now and he has nowhere else to go. Never thought he'd bother us again. I guess he won't too much. Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so. Ani, on mainiota. Nehän tää väki rupee täältä hiljalleen hupenemaan. No, kukas vittu se sinä oot ja... Enkä mä nyt sua mukaan kertaalleen ottanut pois linjalta vai... Quickloadailinko mä sen verran, että... Kaveri poppas takaisin. Oh well. Mulkku. Ei kusta toisten muroihin. Corvo, remember
Before, when I mentioned a special drawing I was making, working on for you, this is it. I don't know where you went, but I hope when you get back you see this and like it. I'd like to take it to Dunwall Tower with us. Everyone's acting strange tonight. Samuel was whispering to Callista about a flare launcher that she was supposed to use to call him. He told her to lock the door to my tower. I heard the Admiral tell the others we are leaving tonight for a place called Lighthouse on Kingsborough Island. I hope you get back before then, Emily. Okay. Häm. No Kalistan ilmeisestikin sit siellä. Nyt mua niinku lähinnä mietitty se, että kuinka ja mistä mä kuittaan näitä kaifareita nurin. I hereby appoint the Lord Trevor Pendleton to the office of Prime Minister. Ai, jälleen kerran yksi jätä vähemmän. Whoop. Attention Dunwall citizens. You are required to remain indoors while preparations made for the glorious ascension of Emily Caldwin the First. Any disruption to public order will be treated as a threat to our sovereign. Thank you, and may this joyous day live in our memories forever. Attention, Dunwall citizens. You are required to remain indoors while preparations are made for the glorious ascension of Emily Caldwin the First. Mainiota. Kuka on seuraava kaifari, joka voidaan ottaa rohkeasti pois linjalta? Olisiko se sinä? Sehän meinasi olla lähellä. Hyvä. Täytyy sanoa, että tää alkaa olla niin kuin aika kohtuuttoman kova tää nimenomaan tämä spelli, millä tota noi ukkelit näkee tuolta seinien läpi. Tuleeko tää tänne yläkertaan? Ei. Dodi. Ja tämäkin kaveri laitetaan siis jonnekin tänne sopivaan koloseen, kuten nyt vaikka ihan tähän. Pup. Hyvä. Quick savein paikka. Väkeä alkaa olla merkittävästi vähemmän täällä, mutta niitä on siitä huolimatta niin kuin ihan helkutesti. Ja hitto minua huolettaa kovaa noi noin. Pitkät pojat. Koska mulla ei niinku suoranaisesti ole niinku järkeviä työkaluja niiden kanssa telmimiseen. Et tota, yritetään poistaa nyt mahdollisimman paljon jotain muuta väkeä nyt sit vaan. Attention Dunwall citizens.
Hiram Burroughs, formerly the Lord Regent, has no niin, hyvä. Siinä taas yksi pois linjalta sieltä. He shall be confined to the Coldridge prison until the proper authorities decide his sentence. Tää kaifari on jotenkin todella hankala tässä. Mä oon miettinyt, että pitäisikö tässä vaan niinku käydä toi Havelokki kuittaamassa jollain tavalla ja sen jälkeen... Perkele. Ja sit sen jälkeen jotenkin pelastaa Emily tuolta. Tai Kallista, no mitä nyt vaan. Shield release. Mitäköhän se nyt siis tekee? Corvo, I can't believe you're alive. They killed everyone, Corvo. They killed everyone to cover it all up. Then they took Emily with them and they left. I couldn't do anything to protect her. Please find her. Make her safe. No, tarkoitus olisi. Callista, fret not. I believe there is still hope for Emily and Dunwall. I don't believe Corvo is gone. I'll be searching the river for him, but if you catch wind of him, shoot up a flare using the launcher I placed in Emily's tower. And I'll make my way back as quickly as I can. Keep this tower locked and take care of yourself. Emily's gonna need you when this is over. Samuel. All his talk of being an honorable military man, but Havelock will use Emily like a puppet to his own advantage. Something changed in the Admiral as soon as the Lord Regent died. It had been building up. Martin was acting strange, going quiet if any of us were near, whispering late into the night with Havelock and Pendleton while you were out doing the real work. I think they realized they were one step away from holding the same position the Lord Regent had, and worried they'd be held accountable for what they did here, as the Loyalists. They would have killed me too, but Havelock spared me. Out of respect for my uncle, I believe. Please, talk to Samuel and the others. Someone must know where they're going. Find Emily. She's suffered through so much, and she's got no one else on her side except you. Samuel set this here in case you returned. You can use it to call him. He said he'd come quickly. Hopefully there's a place he can dock where the watch won't see him. Right. Oh. Ja sieltä pääsee muuten Vieron toimistoon ineen. Refreshing to converse with someone on my own level. I couldn't agree more. Your expulsion from the academy was a crime against natural philosophy itself. Which you might have pointed out at the time. But it's pointless to hold a grudge. I want to ask you. About the elixir, yes. And I need to discuss your No. Sup. Corvo, good to see that you still breathe. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, nearly rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. Niinkö, onpa kätevä. Only trigger in the presence of our enemies. This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring us. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom before he left. Hopefully, it's still there. Eikö mä poiminut sen jo? You may navigate the fields of battle with ease, but Sokolov and I are not as gifted in the same way. With... Poimin, joo. The arc pylon is complete. Now to activate it.
With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious. Or they can be reduced to ashes. What is your opinion, Corvo? Tajuttomaksi, koska muuten tulee kaaosta. As you wish, Corvo, we will be far away before any of them regain their senses. Ja sit se on se vipu sen katolla, eikö näin? All is ready, Corvo. All that remains is plugging in a whale oil tank to power it. Will you do the honors? When this arc pylon is charged, no one will dare come near us. Näin, elikkä öljyputeli. Klonk, klonk, plup. Ja tämä menee varmaankin. Ei. Mihin sä haluat tämän? Oh. Whoops. Ja kolmeko tää haluaa näitä? Ah, no hyvä. Beyond my greatest expectations. It defies description. A device like this will ensure Dunwall's security for a century. Cool. Olisiko sulla vahingossakaan myydä niitä nuolia vielä? System of signals to be used in Emily's tower for communication across the river. I wonder if he remembers that. Okay. Okei, niin saataan boltteja, mutta mä en suoranaisesti tarvi niitä kyllä mihkään. Oh no. My dear Wallace, we are departing for a safe and secure place where we can coordinate the transition of power to ourselves. Make certain that the audiograph and the best of the wines make it aboard the vessel before the sun sets. This evening the staff will be rewarded for their loyalty and service. Lord Pendleton. Niinkö? Ihan selkeä palkinto kyllä. No mutta. Nyt on semmonen juttu kuule, Havlock, että jos olet vielä yleensäkään pystyssä, niin Oh. Captain Manning, we've tracked the conspiracy to the Hound Pits pub. Search the premises for the natural philosophers Peter Joplin and Anton Sokolov. Do what you must to secure all materials related and to the enchanted arc pylon they have been constructing. Missä sen ties? Koska Pendleton on kertonut niillä aivan. Question them thoroughly, and once you are certain you have everything they know of the pylon, execute them both. Bring the pylon to me, along with his papers and recordings. They may be two of the greatest minds of our age, but they are also traitors who conspired with Corvo to bring down this empire. I'm keeping Empress Emily Caldwin with me at the lighthouse in Kingsborough Island until we're certain that Corvo and his fellow conspirators have been properly dealt with. Lord Regent Havelock. Mulkku. Ja no sitten kai käydään heittämässä toi savusignaali sen mimmin härpättimellä.
savusignaali, kun valo, mikä ikinä. Flare. Pup. I can't go with you. I'll be okay here. Just go. Mä meen. Samuelhan tulee sitä kovaa vauhtia lähemmäs. Mihin se haluaa laittaa parkkiin? Onko se tänne? Sup. Thought I'd find you here. It never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We'll need to get out of here soon. The Admiral controls the military now, Martin's high overseer, and Pendleton's in favor with the aristocracy and Parliament. They need Emily, of course. But if Havelock senses that it's all about to fall down around him, who knows what he's liable to do? Me mennäänkin... Ei, odas hetki. Josko se yksi apina myys mulla nyt vaikka niitä nuoleja, kun nämä kaikki on niitattu, niin tota... Mä voisin hyvillä mielin jatkaa matkaa, eikö? Hyp! I'll do what you want, but ask quickly. Cool! Improved armor. No, sekin voisi olla aika helvetin kova, mutta tää näin niinku alkuun. Sleepy Bolt ja... No, mä en tiedä sille mitään. Otan varmuuden vuoksi ja siitä varata, että tota... Mun tarvii tämän barnakkeleita ampua yhtään sen enempää. Mitäs tää on? Reduces damage, 600. Helposti myyty. Ja... Mun se tuntuu, että ollaan sen verran loppumetreillä, että tota... Otetaan kaikki. Vitset, tuhansia palaa. Nothing to display. Cool, cool. Perusvoltteja otetaan kyllä niin kuin melko helkutisti lisää. Mulla ei se pyssykin kyllä. Minkä takia mä en sillä osannut niin kuin älynyt ampua näitä samarin barnakkeleita? Onko mä tyhmä? Olen. No joo. Tällä mennään. Hyvä homma. Olen varustautunut viimeiseen koitokseen, mikä on todennäköisesti viimeinen. Ei minä tiedä. Se saattaa olla, koska mitään muutakaan tässä näin jäljellä. Selkeä, koska me ollaan niitetty Havelock ja Pendleton, niin mitä tässä näin jäljellä? Sinne. Good. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse. Ought to be something to see. No, mutta sehän menee aika kivasti. Melko lailla täydellinen toiminta. Hyvä. The light at the end. The leaders of the Loyalist Conspiracy have moved to a monumental lighthouse. The final military project devised by the Lord Regent. They're holding Emily as they struggle to tighten their hold over the city. It's time to confront them, decide their fates, and determine the future of Dunwall. This is it, sir. I suspect Havelock Martin and Lord Pendleton landed there a while ago and went into the lighthouse. Knowing them, they're not giving up without a fight. I remember hearing the Admiral and Martin talking about this place as where they'd hold up if they had to. Anybody going in has to breach the fort, the gatehouse, and there's only one way to the top. All I can say is that it's been a pleasure serving with you. Maybe after all this is settled, we'll see each other again. Toivottavasti. Good luck, Corvo. If anyone deserves it, you do. Give my best to Emily. After she's on the throne, she won't have time for an old man like me. I knew you were sharp, Corvo.
But somehow you managed to get through all this mess without losing sight of what really matters. For that, I respect you. The city's gonna pull itself up, I believe. Too many good people here to let it all turn to ashes. I'd best be going. Yep. No place. Oh, paikallinen kartta, mainiota. Fortti Lighthouse vaikuttaa suoraviivaiselta. That time is long past. Good luck, my friend. Ja sitten pystyisikö tän tekemään niinkin simppelisti, mä vaan niinku juoksen tota narua pitkin tonne ylös. Ei se nyt voi olla niin simppeli. Mä luulen, että tässä on tässä vedessä on niinku vähintäänkin jotain kaloja, mitkä mut perkaa hengiltä. Paitsi että kaikkea pitää kokeilla. No tota, tää kun näyttää vähän se, että tästä ei kyllä kiipeillä tonne päälle. Joo, vähän kehnot vaikuttaa. Ei. Tää ei oo nyt se juttu. No. Harborside entrance, beachside entrance. Jotenkin... Lähetään nyt vaikka... Näistä perusasioista nyt ensin liikkeelle, että nämä tykkitornit ei tuppaa olemaan hyväksi minulle, niin tota... Tosta muuten voisi päästä ineen. Et olisiko tämä kaikista paras tapa nyt lopuviimeksi sitten... Ehkä niin kuin kip poink hyppi poink inen. Ehkä. Ihmetelläs. Et olisiko tää todella näinkin? Chimppeliä hommaa. Sä oot täällä ihan selkeästi yksinäs. No niin, nyt kun täällä on taas vähän enemmän tilaa hengittää, niin what do? No täytyy sanoa, että se oli kyllä niin, kuin niin todella yksinään täällä, että siis ei tässä ollut mitään järkeä. Miten sä niin kuin yritti saada aikaan täällä? Otetaanko mä näen nyt vaan pois päältä, koska mä voin. Control room key required. No, Onks mulla sitä avainta? Ei. Shit. Ja täältäkään ei varmaan... Nope. No mutta kappas. Joo, mä näin tuon, mutta tää oli vaan ihan valo. Onks tää nyt joku ränni, mistä pääsis mahdollisesti eteenpäin? Nope. No. Se toivo oli kiivas, mutta lyhytkestoinen. Elikkä tää ei niinku nyt auttanut minua suoraan sitten millään tavalla. Tää piti ehkä tehdä kaikesta huolematta ihan vaan sillä, että tota... noi portit olisi noin muuten auki. Katsotaas, elikkä onkos meille täällä kuinka paljon väkeä ja paljonko mun tarvii lähteä harventaa?
squad after what happened last night? Yes, of course. Outsider's eyes, I'm getting spooked. Vähän vähemmän vesseleitä. On aina vähemmän vesseleitä. Plonk. Ja... No niin, sieltä taitaa tulla meidän seuraava uhri. Eiksiä? Jep. Hyvä. Kuka seuraavaksi otetaan pois päältä? What was that? What? That might be worth checking out. No ei perkele. The tanks of these damn things don't last long enough. Aivan vittu täydellistä. Täydellistä! Täydellistä, siis juurikin näin näiden hommien kuuluu mennä. Siellähän tulee väkeä vastaan. Hän tulee ihan helkutisti väkeä. No Think you'll get your own squad after what happened last night? Chances are very good. Ette te mitään nähnyt. Mm-hmm.
Ja sitten onkin vähän semmoinen niin kuin jännä, että mitenköhän nämä kaifarit nyt pitäisi poistaa. Fuck. Ei näin. Selkeästi hoidetaan tämä nyt näin. Nyt ei pysty sen tarkempaan lähteä hinkkaamaan. Mä oon muutaman kerran tässä niin yrittänyt ja tyrinyt ton homman, niin koko ajan niin saamari huomaa, kun jommankumman niistä teloo siitä. Eikä... No, tällä mennään, vähän joutuu resursseja käyttämään. Haittaako tuo? Ei varmaankaan. Hyvä. Sitten painellaan vaan eteenpäin. Tää on varmaan taas paikallinen kartta. Jep. Voisi vähän tuntua, että noite ei olisi tarvinnut ehkä laittaa kyykkyyn tohon, mutta laitoin nyt ihan kostoksia huviksi. Couldn't tell you. The whole place is turning into a madhouse, if you ask me. Yep. Okei, sitä ei saa poimittua enää siitä jostain syystä. Fuck! Tämä saattaa olla huono asia. No menepä tiedäpä. Mä varmaan saan tästä tämänkin kaverin kivasti pois linjalta ja sen jälkeen... Et nähnyt mitään. Mainiota. Nope. Ja. Mitäs kautta sä meinaat tulla tänne? Ei ole nyt vittu taas todellista, että... Noniin, mainioita. Näinhän tää homma etenee. Good shit. Ketä meidän tarvii seuraavaksi ottaa pois tieltä, että... Että homma etenee kitkatta. Plup. Tässä kyllä joutuu aika pikkuisen rumasti runnuttaa tota seinien läpi näkemistä.
pysyy kartalla näissä kaikissa, koska näitä on nimittäin niin kuin NS melko helvetisti. Perkele. Toimii. Noniin, sillä viisiin. Jälleen kerran yksi veitikka vähemmän. Et ole vittu tosissas. No niin, kuinka toi kaveri sit otetaan tuossa talteen? No niin, ja näin. No niin, mitä mainioita? Mitäs meillä täällä? Avaimia, ammuja, The Lighthouse fluffia. Ei pyde. Halusinko mä ihan vaan suoria tonne, no ihan kirjaimellisesti vaan ineen. Et tarviks mä nyt lopulta näitä vartijoita sen enempää muilutella? Ei varmaankaan, mutta mä haluan. No niin, jälleen kerran yksi herrasmies nujerrettu. Ja samaan ränniin tulee toinen. Kuin vapari. Noin, silviisikkään. No te olette vähän hankalat kyllä nyt siinä. Todella hankalat itse asiassa. Mut mä en oo ihan varma, tarviiko teitä ehkä lopuviimeksi nujertaa kaikkia. Toi harmonikan soittaja on toki ehkä vähän semmonen, mikä on hyvinkin hankala tapaus, mutta toisaalta, jos mun ei ihan suoriltaan tarvi sitä kolkkaa, niin mä jätän sen tekemättä. Oh, hei, huu. Jälleen kerran yksi kaveri pois.
Siinä tuli ehkä pieni paniikkiratkaisu jo tehtyä, mutta täytyy sanoa, että se meni paremmin, kun mä osasin suunnitella edes. On se yksinä siinä. Olet. No niin, nythän näitä rupesi niin kuin, tippumaan niin kuin todella iisisti, koska nämä nyt kävelee kaikki ihan yhdessä jonossa kolkattavaksi, mikä on hyvinkin ok. Missäs toi Kaipare nyt on menossa? Se näyttää olevan niinku vahvasti lukossa siellä. Oh. Fuck. Suho! Oi hitto, siinä rupesi vähän niinku sulkea lihas taas niinku kouristumaan kyllä kiinni, että tuliko nyt tehtyä niinku miten rohkeita tempauksia. Ja vastaus on kyllä, tuli tehtyä todella rohkeita temppuja. No niin, aivan mainiota. Näitä kavereita alkaa olla tuolla katolla kohta ihan hirveä pino. Mutta tää on niinku toiseksi niinku ainoa paikka, missä mä oon keksinyt, että nää vois olla tälleen sopivasti poissa näkyvistä. Että voi tehdä lisää temppuja täällä. Nyt onkin sitten taas sellainen kyssari, että... And then what? Kenet me seuraavaksi kolkataan? Jokuhan täällä taas rykii hihaa, mutta ei näy tutkalla. Mä kuulen teidät, missä te ootte? Onko nyt enää kaikki vaan tuolla pihalla pyörimässä? Kaipa ne sitten on. Warning Achtung, corrosive whale oil. Kuulostaa pelottavalta. Nope, mitään et nähnyt. Ai, jälleen kerran yksi herrasmies vähemmän. Mitä ikinä se mahtaakaan tarkoittaa. Ja siinä on varmaan ihan hyvä paikka ruveta pötköttämään. Tää on niinku ihan käsittämätön kolkkausshow kyllä, että ihan vaan sillä, että pääsee tonne saakeliin sisään, niin sit vielä hissillä tonne ylös jossain kohtaa, että se on vielä 1, 2, 3, 4, 5 jamppaa. Et se, että mitä kaikkea mä näille kaikille nyt tässä keksin niitten päämenoksi, niin 6 jamppaa. No, korjataan takas. 5.
Okei. Okay. Se olisi voinut mennä vähän paremminkin, mutta mistä tätä väkeä helkkari sikiä, vai onko se tämän niin kuin loputon spawni täällä, häh? Toivottavasti ei, koska muuten tästä tulee tosi hirveetä. Ja poink. Jooni, ja... Mihin tää kaveri hävisi? Sinne. Tuntuu, että tää kaveri kolkataan nyt tähän. Oh no. Tästä varovaisesti tälleen viemäriin tulisi, se hakisi bonusesineenkin vielä samalla. Juman kautta, nyt oli kyllä niinku sellainen suorittamisen multihuipennus, että ei mitään järkeä. Vittu, mikä ninja? Ja sit ihan selkeästi viedään samaan paikkaan piiloon. Siis ei tiedolla, ei taidolla, vaan puhtaas tuudella. Huikeeta. Vieläköhän tää väkeä on täällä kuin helkutisti. Okay. En mä tiedä, pitäisikö... mutta tossa oli toi Gatehouse Drainys, niin pääseekö sen kautta sitten niinku ihan tänne vaan niinku ineen? Et tarviiko muut lopuviimeeksi niinku kikkaa tätä yläkautta itteeni niinku yhtään mihinkä? Yritäisikö mahtua siitä? Se pitää jollain avata. Millä? Sillä. Okei. Okay. Ja täältä nyt päästään nyt sit... Okei. Okay. Onko siellä muita? On, mutta vähemmän merkittävästi ja sittenhän semmonen varotoimenpide, että no rotat ei syö tota kaveria. Huikeeta, elikkä nythän me ollaan jo inessä. Sitten tarvii vaan keksiä tie tonne ylemmin. Mälle tasolle. Au. Oh. Vaikka sit sillä. Ei. Hmm.
Eiköhän näitä kavereita tässä hissuksin lohkota pois linjalta, niin vitsi mikä tähtäys. Ylemmässä kerrassa on säätimet noille. Vaatii hienosäätöä. Käännytkö jäbä eri suuntaan siitä? Pitäisikö laittaa... Näin mun oli tarkoitus tehdä. No niin, mainiota eteenpäin. Saves kummaanko? Ehkä. No, elevaattori avain, aivan mainiota. Ja sit varmaan tolle kaverille pitäisi keksiä jotain, kuten myös tälle. Ja... Kas kummaa, kun tämä kaveri kulkee niin ikään tonne samaan alakerran pinoon. No niin, sit on vielä yksi herpeli. Kuritettavana siitä. Kuinka kauas tän jaksas kuskaa, koska musta tuntuu, että tänne ei nyt ihan hirvittävän paljon tätä väkeä tuu joka tapauksessakaan enää paikalle, mutta ei voi tietää. Sitten oikein sellainen juttu, että niin kuin mitä hyötyä mulla nyt oli tästä. Mun pitäisi tonne nyt jotenkin päästä sisään, mutta toi härvi tulee olemaan ongelma, kun mun pitäisi käytännössä mennä vaikka ton katon kautta, elikkä... Tällä viisiin. Miksi tätä asiaa tehdä suotta tämän vaikeammaksi? Oh. Pitäisikö toi herra ottaa linjalta? Onks täällä muita täällä ylhäällä? Tentatiivinen ei. Mutta josko tän kaipainen laittais tähän hissin päälle. Ja perhana, mut ei pitänyt noin tehdä. No kuristellaan nyt tänne hissille sitten niinku keskimäärin aivan kaikki. Noi kaverit on liian vahvasti naimisessa keskenään. En rupee mälvään niitten kanssa enempää. Quick save tähän ja sit mennään ihan selkeästi ylempään kertaan. The leaders of the loyalist conspiracy have moved to a monumental lighthouse. Ja tää on luettu jo. Oh no.
Okidoki. Oh no. Paljonko täällä on väkeä? Mä luulen. Hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Pääseks tästä tohon hissin päälle? Pääsee. Hyvä. Et ne on nyt ainakin siivottu, tai ainakin se kaveri on siivottu silleen niin kuin pois näköiseltä. Toi kaifari on nyt ihan selkeästi seuraavainen linjalla. Onko sille kavereita? Vähänlaisessa on. Jaa. Tilanne alkaa olla kyllä sen verran hankala, että... Paska vitut, mitä se käveli sinne yläkertaan. Jolloin tää kaveri... Siis on ihan super. No, otan nyt se kyytiin siitä. Koska mä luulen, että 800 päästään tää loppuun asti. Toki tässä olisi niinku helppo heitellä tää väkeä alas tonne, mutta tota... Ei sovi toimintamalliin. Pim, olet kuristettu. Mä luulen kyllä, että sinne hissin päälle näitä ei välttämättä tarvitse enää laittaa, mutta tota... Mitä sitten? Laitan silti. Kuka siellä yskii? Sinä! Sä oot myöskin hyvin yksinäisen näköinen siinä, elikkä... Pim? Ja sitten nähdäänkin jotain, koska toi punakeltainen... näkökenttä on niin kuin jokseenkin hankala lukea. Mä tiedän kyllä, että mä oon niin kuin varmaan viimeisen tunnin ajan loimattanut sitä niin kuin ihan putkeen koko ajan. Että tota, mä tiedän, mitä mä teen. Ammatti-youtubari. Hetkinen, minkä takia mun terä on verinen? Mä lahtasin rottia sen takia. Mä rupesin miettimään, että ei kenet mä oon mukaan laittanut nippuun täällä. Okei, tässä alkaa tää väki kyllä olla sen verran harvassa jo, että tota... ei varmaankaan tarvi enää niin kuin ihan älyttömän kauas roudaa noita kolkattuja. Roititoiti. Kussa on meidän seuraava uhri? Tosta ei ole mitään hyötyä, tai tää ehkä ennemmin. Unjustly dismissed from the Navy. Over the federal bond. Häpöttääks se keskenään siellä? This is all Martin's fault. We hadn't helped Corvo get out of prison. Corvo hadn't been so damn good at his job. We hadn't gotten greedy. Ja sit sellainen homma, että tää kaveri kolkataan on niinku ihan ensitekseen. Eikö täällä oikeasti ole ketään muuta enää? Mä näen, että Emily on siellä, mutta tota... Tolle niinku merkittäviä varoita. Missä on herra Pendleton? Would they?
it better. No, no, that's not how it works. Once the bureaucrats step in, everything gets muddy. If anyone ever knew, we'd all lose our heads for this. So no one can know. And could we ever control Emily with Corvo around? That's the question that sticks in my mind. We need to make our final move, and we need to make it cleanly. No loose ends. Only a few in the know. The ones with the most to lose. Right. Oh no. Joku saa sen lukea mun puolesta. Jaa, siinä tuli jotain tärkeätäkin vai? Eliminate, jäädä. Ja missä nää tämmöisiä? No, ei tullut mitään sen enempää. Onks täällä sit jotain? Dunk. Ei, täällä ei ole yhtään mitään. Paitsi että tämä on jaa, hissi. En nyt ole ihan varma mitä varten, mutta oh well. Wait, what? Jaa, siihen voi laittaa kanisterin. Mistä me semmoinen kanisteri löydetään? Myös, että mitä varten? No toisaalta toi nyt on aika myöhässä tässä kohtaa. Ja onko täällä muita? Täällä ei kirjaimellisesti ole enää yhtään ketään. Siellä on tämän kaverin joku varastohuone, jossa on kolikoita. Mutta ei mitään sen tähdellisempää. Jännitysmusiikki alkaa sen verran tiukka. Eikä, mä en löydä täältä kyllä niinku noita valas pattereita, että toivon mukaan. Ja Fade to Black. Okei, elikkä ihan suolta höntyylin ympäriinsä. Se oli niinkin simppeli. Ja Hostile Skilled One. Ehkä mä löysin ohi mennessä kepukalla ohi, että no, anywho. The light at the end. Loukkaus, ja sehän meni ihan kohtuullisen hyvin. Vieläkö tässä on the end? Press any key to continue. Mainiota. So ends the interregnum. And now Emily Caldwin the First will take her mother's throne. After a season of turmoil, you will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is with the passing of the plague and Emily's ascension. Comes a golden age, brought about by your hand. Niin, että kansa parani, niinkö? Toivottavasti. And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector. No vähän ehkä oli isähahmo. Da-da-da-da! Sen mittainen oli Dishonored. Kyllähän tuossa viimeisessä tehtävässä nyt menikin tätä aikaa, kun mä hinkasin niin kuin ilmeisesti niin kuin aivan täysin suotta kansaa kumoon sieltä, ja sitä ei todellakaan olisi tarvinnut tehdä, mutta kun on niin kuin väkinäinen tarve vaan niin kuin
kolkata väkeä, että mulla, kuten mä varmaan pelin alkumetrillä sanoinkin tästä aiheesta, että mulla on tämmönen niin pakonomainen tarve tällaisista peleistä, kun yrittää kolkkaa niin vähintäänkin kaikki. Ja no, vähän suotta yritin tehdä sitä, mutta oh well. No joo, mutta tämän mittainen tämä peli. Tota, miten mä rankkaisin tämän tolle niin mittapuula versus Thiefit? No, tai Deus Exet. Aika lailla samalle tontille varmaankin. Mä jotenkin diggaan tästä itse asiassa vähän enemmän kuin Thiefistä, koska mun mielestä noin niin kuin Thief 1 ja 2 on ainoa, mitä mä oon niistä pelannut. Niin niissä ehkä yritettiin vähän tuommoista niin kuin kaikille kaikkea juttua, että ei vaan niin kuin uskottu siihen, että se hiippailu oikeasti niin kuin jaksas olla se niin kuin pääasia se koko touhussa. Niin tota... Se on mun mielestä ehkä aavistuksen sääli, että niille ei riittänyt usko siihen sneakkiin, koska piti lisätä kaikkea zombeja ja kummituksia ja muuta vastaavaa huuhaata. Toki tuoda nyt niinku omanlaisensa niinku mausteen siihen loreen, mitä siinä pelissä noin muuten on, että joo, mutta noin niinku pelillisesti ne oli mun mielestä vaan niinku vähän roskaa, että mikä toi yksi Thiefi kakkoselle tehty tommonen lisäripaketti, niinku fanien tekemä. Onko se T2X, niin kuin Thief 2X nimeltään tai jotain tällaista, niin tota, siinä kaiketi on vain jo ainoastaan niin kuin ihmisvastustajia. Siinä ei löydy varmaankaan yhtään zombia kaiketi. Mä en ole suoranaisesti ihan varma. Susan Sarandon, ilmanko sillä olikin tutun kuulonen ääni? Leina Heedy oli Kalista, katoppa. Carrie Fisher? Michael Madsen, älä ollut niinku ihan nimiporukkaa tosiaan niinku, äänenäyttelijänä. Hämmentävää. Todella hämmentävää, en tiennyt. Ai Weeperilläkin on ollut ihan omat äänenäyttelijät. Hämmentävää. Tässä ehkä saattaa joutua ton taustamusiikin laittaa pois päältä, koska kuulostaa semmoista, mistä voi tulla copyright-hämminkiä. En jaksaisi lähteä tappelemaan sellaista kanssa. Mut joo. Nyt kun tää on lusittu, niin tota, voisi ehkä jossain vaiheessa maailmaa miettiä Dishonored 2. Sitä mä en oo pelannut, kun... joitakin tehtäviä läpi, että se on jotenkin jäänyt sille vähän vaiheeseen sen pelin suorittaminen. Siinä mielessä ei välttämättä olisi ollenkaan niin kuin paskempi juttu lähteä sitä kikkailemaan niin kuin, no, kokonaisuudessaan läpi. Tämän kanssa on näitä tunteja palannut ihan sen verran helkutista, että mitään sitä Dishonored 2 sit jossain kohtaa. Mä tuossa huomasin kanssa, että mullahan on vielä toi... Mikäs tää nyt on? Toi The Outer Worlds on vielä vaiheessa, että tota... Ups! Pitäisköhän sitäkin ehkä kenties jatkaa. Ei silleen, ei sen perään juuri hirveästi, kun kovin moni on huudellutkaan, mutta... Se kiinnostaa minua, koska siellä on se DLC, mitä mä en ole vielä pelannut läpi. Niin se kiinnostaa minua paljon. No joo, sen mittainen niin se kuulkaa. Tää oli tosiaan Dishonored, minä olen Maliskasi 2. Ja me nähdään taas sit joku seuraavan pelin paikkeilla seuraavalla kerralla. Doodle doo.